Terve. Mä tuossa vuosi sitten kevättalvella tai keskitalvella pelastin yhden retkiluistelijan tuolta jäistä ja se oli aika kriittinen tilanne. Kaveri ei sieltä omin avuin päässyt ylös ja siinä oli hyvin heikkoa jäätä ympäristössä, sitä oli vaikea lähestyä. Mutta se minkä mä ehdin siinä havaita niin oli se, että kaveri ei saanut oikein jalkoja pintaan, että olisi saanut potkittua itseään vaakasuoraan ja sinne kantavalle jäälle, vaan jalat tuntuivat painavan paljon ja vaikka hänellä oli jäänaskalit, niin hän ei sieltä omin avuin päässyt nousemaan. Ja mua jäi tää askarruttamaan ja nyt ajattelin kokeilla tämmöstä, että mä oon laittanut, mulla on kuivapuku täällä alla, mä meinaan sen vakuumiksi tyhjentää, että ei se mua paljon kannata. Mulla on kivet painona 2 kiloa taskuissa, että vie sen viimeisen kelluttavuuden tosta ja kokeilen, että minkälaista on pudota tonne jäihin. Ja ensin mä kokeilen, mä oon laittanut leiripatjasta tämmöset säärystimet kumisaappaisiin. Ja mä kuvittelin, että se voisi nostaa jalat pintaan niin, että sieltä pääsee helpommin ylös. Toisella kerralla mä ajattelin kokeilla sitä, että ilman niitä, miltä se tuntuu, kun jalat painaa ja onko se todella vaikeaa sieltä nousta. Mutta katsotaan miten äijän käy. Löytyyköhän täältä mistään hemmostia tästä pääsis takas. Ainakin tuntuu siltä, että nuo kellukkeet tuo jalat pintaan. Mä voin potkia, ne ei roiku tuolla. Kun näkyy, nämä jalat nousee kyllä pintaan, et kun on tommoset kellukkeet. Ja mä uskon, että siitä on suuresti apua. Jos yläkropan saa tukevalle jäälle, niin uskoisin, että näin on parempi nousta jäästä jäille kuin ilman näitä kelluttavia säärystimiä. Voi vaan kuvitella, kun ilman tämmöistä kuivapukua täällä olisi ja hyperventiloisi vielä, niin kyllä olisi kiire päästä ylös. Ja tässä selvästi tarvitsee jalkoja tässä jäälle nousussa, että jos on sukset jalassa tai retkiluistimet tai kumisaappaat, niin vaikeeta se on, että tämmöiset säärystimet voisi olla kova sana. Otettiin noin kellukkeet pois tuolta jaloista ja mä kokeilen, että miten nuo jalat nousee pintaan, jos yrittää tuohon jäälle nousta ilman näitä kellukkeita. Tämähän on semmoinen tyypillinen pilkkimiehen asuste, alkaa olla kumisaappaat ja
mutta usein niiltä puuttuu nämä jäänaskalit, jotka mulla on aina mukana. Jalat pysyy tuolla alhaalla, ei nouse pintaan millään. Se on ihan selkeä homma, että kyllä mä tässä jotenkin pystyn uimaan, mutta jalat pysyy tuolla alhaalla, eli se nouseminen tuohon jään päälle ilman noita kellukkeita on tosi vaikeet. Kyllä mä vakaasti uskon, että tuommoisella nilkkakellukkeilla niin varustettu retkiluistelija, pilkkiä tai muu jäällä liikkuja niin selvii sieltä jään päälle paljon todennäköisemmin kuin ilman niitä.